Yes, hei kaikille ja tervetuloa kuuntelemaan tähän Kultin ja Rosebudin lavalle seuraavaa haastattelua. Jos tässä on Katri Ylinen, kirjailija, paikalla. Kiitokset, että annat meille aikaasi. ja onneksi olkoon sun uutukaisesta kirjasta, joka mun mielestä täydentää suht tärkeän palan suomalaista. Mitä historiaa tämä nyt on? Kulttuurihistoriaa, sukupolvi... kokemusta käsittelee. Mitä kaikkea tämä kirja sun mielestä on? No mä ajattelisin, että 90-luvun saatananpalvontapaniikki on osa kulttuurihistoriaa, myöskin osittain osa niin kuin sellaista oikein populaarikulttuurihistoriaa, että siitä on paljon ammennettu. Ja lisäksi myöskin se on semmoinen niin kuin kollektiivinen muistijälki, mikä varmaan milleniaaneilta ja X-sukupolven edustajilta voi olla sieltä 90-luvulta. Että aivan saatanasti pelattiin saatananpalvojia. Kukaan ei oikein tiennyt, keitä ne saatananpalvojat oli, mutta kaikki saattoivat heitä olla, jos he pelaavat roolipelejä tai pukeutuu mustaan nahkatakkiin siinä siellä sisarukseni saatanassa. Tai erehtyy katsomaan liian hurjia splatter-elokuvia tai kuuntelemaan vaikka Kissiä tai Iron Maideniä. Niin siinä helposti saattoi joutua saatanan palvojaksi. Mistä se sai alkunsa? Siis ensinnäkin Yhdysvalloissa ja sitten sieltähän se valui sitten vuosikymmen myöhemmin tänne meille. Mutta mistä tämä oikein tuli, tämä ilmiö? No satanismipaniikkihan on sillä tavoin niin kuin iätön ilmiö, että se on ollut sellainen vallankäytön väline, että kun on pitänyt tavallaan jotakin ihmisryhmää toiseuttaa tai ehkä synnyttää kirkon puolelta vaikka sellaista tervettä pelkoa kansassa, jotta pysyvät niin kuin Jumalan pelossa, niin siihen voi käyttää saatanapaniikkia. Ja se on silleen hyvin, hyvin vanha vallankäytön väline, että voidaan mennä vaikka 1100-luvulle, milloin esimerkiksi lietsottiin sellaista, nykyään voisi sanoa, että antisemitististä juutalaisvihaa ja levitettiin tarinaa siitä, että juutalaiset tekee lapsista, lasten verestä piparkakkuja tyyppistä tarinaa. Ja se on sieltä kiertänyt aina noita vainojen kautta ja sitten ehkä tällä kierroksella, tällä modernimmalla kierroksella se alkoi 80-luvulla Yhdysvalloista, kun taustalla oli toisen maailmansodan jälkeinen talouskasvu, myöskin tasa-arvon niin kuin merkittävä nousu, naiset meni enemmän töihin, kuka hoitaa lapsia, lapset täytyy laittaa päiväkoteihin, päiväkodeissa heitä hoitaa vieraat ihmiset ja hyvin äkkiä tultiin siihen pelkoon, että sitten päiväkodeissa uhrataan lapsia saatanalle. Ja siitä alkoi niin sanottu yhdysvaltalainen päiväkotipaniikki, mikä oli tosi kiihkeä 80-luvulla. Joka on sitten siirtynyt pizzerioiden takahuoneisiin. Joo, kyllä. Et mun mielestä on myöskin mielenkiintoista, että vaikka meitä nyt naurattaa tämä 90- ja 80-luvun saatanan palvontapaniikki, niin sitten jos katsoo niin kun viimeisen 10 vuoden aikana levitettyjä yhdysvaltalaisia salaliittoteorioita, kuten pizzakeittiä tai guanonia, niin siellä on taas kaikki samat iloiset elementit. Että taas niin kun lapsia uhrataan maanalaisissa tunneleissa. Kuka on uhraaja? Hillary Clinton. Demokraatit, että tavallaan nämä menee ajasta toiseen, jos ne vaan istutetaan siihen niin kuin ajan kontekstiin. Kyllä. Ja itse asiassa, kun mä tätä haastattelua mietin, niin päähäni pälkähti se, että se oli ihan siis... kohta keskustellaan vähän siitä, että mitä ja keitä toimijoita tässä oli Ysärillä Suomessa, ketkä levitti omalla tavallaan tätä paniikkia. Mutta ja silloin Ysärillä myös niin kuin virkavalta otti yhteyttä näihin asiantuntijoihin, jotka tuli usein herätyskristillisistä piireistä. Mutta siis vuonna 2000, oliko se 13 vai 15, kun tuli tämä Anneli Auerin hyväksikäyttöjutun tuomio, tai siis tämä Anneli Auerin lasten hyväksikäyttöjuttu, ja sitä puitiin oikeudessa, niin siellähän oli sellainen, katson, että lääketieteen lisensiaatti, joka oli myös niin kuin tämmöinen julkiuskovainen nainen, joka sitten niin kuin, hän oli keskeinen todistaja siinä oikeusjutussa, ja hänen lausumansa oli, että kyllä on saatanaa palvottu ja lapsia viilelty. Ja tämä tapahtui niin kuin ihan tässä, oliko se 2005? Mutta siis 2000... Mulla niin raksuttaa nämä vuosiluvut, koska siinä Anneli Auerin keississä oli niin monta. Joo, mäkin sekaan. Lukekaa tarkka vuosiluku täältä kirjasta. Joo, sinne joo, se on mutta tarkistettu. Tämä on 2000-luvulla. 2000-luvulla siis joo. On vielä niin kuin, tavallaan tätä samaa jatkumoa. Joo, siinä oli se todella erikoinen niin kuin välinäytös, kun syyttäjä nosti esille nämä saatanan palvontaepäilyt. Et sehän lähti siitä, että lapset antoivat, ketkä olivat siinä vaiheessa olleet jo sijaisperheessä, pidemmän aikaa, niin alkoivat antaa näitä lausuntoja, että olisi tehty jonkinlaisia satanistisia rituaaleja, sekä sitten olisi ollut raakaa hyväksikäyttöä siellä kotona.
Ja lisäksi sitten yksi tällainen itseoppinut asiantuntija löysi Anneli Auerin. Joo, mun mielestä on hämmästyttävää, vaan kyllähän se itse sehän on ollut tässä niin kuin reilun 10 vuotta sitten täytyy olla, koska ne lapsetkin on jo se, niin kuin siinä iässä. Mutta joo, että siis ihan niin kuin meidän aikoinamme. Joo, ja siis mä haluan vaan vielä mainita sen, että nyt siitähän ei ole pitkä aika, kun Auerin lapset tulivat uudelleen julkisuuteen ja sanoivat, että ne syytökset eivät olleet totta. Että ne oli valemuistoja tai sitten heitä oli johdateltu antaan ne todistukset siitä hyväksikäytöstä, mutta sitä ei mitään tapahtunut. Mm. Mikä on ihan oikeasti siis suoraan siitä 80-luvun Yhdysvaltojen pelikirjasta. Että ikään kuin sieltä olisi katsottu, että okei, tällainen voitaisiin toteuttaa. Juuri näin. Hei, mikä muuten mikä sitten on sinut itsesi johdattanut tämän aiheen äärelle? Se tuosta kirjasta selviää, ja tämä on muuten siis, voin sanoa, että tämähän on tarinallinen tietokirja, ja sellaisenaan mä voin sanoa, että siis mun mielestä tämän syksyn parhaimmistoa, koska siis se on olette tehneet erinomaista työtä. Ei tarvitse teititellä. Anteeksi, mä tunnen sun kustannustoimittaja. Hyvä, mulla on upea kustannustoimittaja Kaisu Tervanen. Nyt sä oot teititellä. Joo, mutta siis ja kirjailija toki se suurin kivireen vetäjä siinä aina, mutta siis tää on niin kuin erinomaisen niin kuin jouheva ja viihdyttävä. Jos yhden tietokirjan luette, jos ette ole tietokirjalukijoita, niin lukekaa tämä tänä syksynä. Sen voi myös nyt tästä päivästä alkaen kuunnella. Joo, se ilmestyi tänään äänikirjana. Joo, että tavallaan nyt se tuntuu jännittävältä, että tämä fyysinen kirja on ehtinyt jo olemaan muutaman viikon maailmassa, mutta nyt sitten niin tänään alkoi tulee ihania Instagram-mainintoja, niin kuin vaikka, että joku on kyntämässä peltoa, ja nyt hän pääsee kuuntelemaan voisille, että vittu kyllä. Hienoa. Loistavaa. No niin, nyt mä lähdin rönsyilemaan, mutta siis mikä sut johdatti tämän aiheen pariin alun perin? No ensinnäkin siis mä olin hyvin rahaton, ja mun piti keksiä jotain tuossa 1,5 vuotta takaperin. Mutta mikä se henkilökohtaisempi ehkä syvempi syy on se, että mä oon kotoisin Nokialta, Tampereen läheltä. En tiedä, onko täällä jotain sisarsieluja Nokialta. Mutta Nokialla oli todella voimakas saatanan palvojen pelko. Et Nokialla 90-luvulla niin siellä oli todella voimakas herätysliikkeen nousu. Nokia herätysliike, myöhemmin Nokia Missio. Ja Markku Koivisto kyllä, nokkamiehenä. Joo, Markku Koivisto oli nokkamiehenä, joka saattoi olemaan myöskin meidän naapuri. Eli mun käsitys maailmasta lapsena oli se, että meidän naapurin Markku käy toistuvasti herättämään kuolleista ihmisiä henkiin, koska hän yritti toistuvasti herättää kuolleita henkiin. Se onnistumisprosentti ei ollut kehuttava, mutta hän sitä yritti uudelleen ja uudelleen. Ja samanaikaisesti myöskin meitä hyvin paljon peloteltiin sillä, että joka puskassa, luolassa, metsikössä saattaa olla saatananpalvojia. Joten mulla oli aika semmoinen vahva käsitys siitä, että Nokian pikkukaupunki on jotenkin hyvin oleellisessa asemassa tällaisessa niin kuin ylimaallisessa taistelussa. Ja Katri, sitten, hyvä, saatana on kaikkialla kylläkin. Joo, mutta erityisesti Nokialla. Ja mä luulin alun perin, että oli ihan nokialainen ilmiö, mutta sitten kun mä aloin tekemään tätä kirjaa, niin mä julkaisin sellaisen saatanallisen kyselylomakkeen, millä mä yritin kartoittaa ihmisten muistoja tästä ilmiöstä. Ja vasta silloin mulle selvisi, että tämä oli valtakunnallinen juttu. Että tavallaan hyvin monessa paikkakunnassa, enemmän maakunnissa kuin Helsingissä, niin ympäri Suomea ajateltiin, että juuri meillä on niitä saatananpalvoja, juuri meillä on saatananpalvojen kanssa ongelma. Ja se on niin kuin, en mä tiedä, se on hyvin mielenkiintoinen pätkä tätä niin kuin Suomen modernia kulttuurihistoriaa. Osaatko sä muuta, onko sulla tuntumaa siitä, että oliko sitä jollain lailla korostuneesti tuolla esimerkiksi Pohjanmaalla päin? No niin, eli koska siellä on tietysti ollut, no niin nyt mä voin tämän mun oman osuuteni tai omat korttini paljastaa tässä. Siis mun äiti on tullut uskoon Niilo Ylivainion suuressa herätyksessä silloin 70-luvulla. Ja
ja sitten sitä myöten, siis siellä on ihan valtavasti, siellä niin kuin niissä pienissä kylissä, missä kesällä saattaa ajella niiden läpi, siellä on voitu niin kuin pupi sulkea, mutta siinä on edelleen vastapäätä se helluntaiseurakunta niin kuin pyörii ja porskuttaa, niin se mun mielestä on, siinä on ihan niin kuin käy järkeen, että siellä on enemmän Jeesusta, niin siellä on toki enemmän saatanaakin sitten. Joo, mä ajattelin, että saatanaa löytyi erityisen paljon siis sieltä, missä saattoi olla herätysliikettä tai vahvaa kristillistä liikettä. Se hyvin paljon kuului siihen sen ajan evankelikaaliseen niin kuin, no, viestintään, jos näin sanoo. Ja sitten myöskin lama, että jos on kaupunki, missä tehtaasta lähtee työpaikat, niin kyllä niitä saatanapalvoja alkoi siellä olemaan, koska mä itse jotenkin ajattelin, kun mä en ole kauhean hengellinen ihminen, niin mun ensisijainen teoria oli se, että se oli niin kuin lama-ajan aiheuttama sosiaalista pahoinvointia nuorilla, mitä ei osattu oikein tulkita oikein. Että tavallaan, että siinä yhdistyisi enemmän se, että monessa perheessä lähti niin kuin elämältä pohja, ei ollut varaa mennä harrastaan, koska no, ei ollut rahaa, millä mennä harrastaan. Useissa perheessä, tai no siis Suomi lama-aikaan oli oikeasti tosi erilainen maa, että meillä oli niin kuin miesten itsemurha, tilastot oli Euroopan kärjessä, samoin nuorisotyöttömyystilastot. Jengi voi ihan saatana huonosti. Ja mä ajattelin, että se ensisijainen selitys olisi se, että se vaikutti nuoriin, minkä aikuiset tulkitsi no, saatanan palvontana. Mutta lopulta se oli paljon monimutkaisempi vyyhti, että siinä oli paljon erilaisia tekijöitä. Joo, ja mun mielestä se on jollain lailla huolestuttavaa justiin se, että kun tätä, etenkin kun täältä meidän ajasta tarkastelee sitä ilmiöä, sinne päin, niin musta tuntuu, että justiin nämä juurisyyt, nämä sosiaaliset syyt, mitä mainitsit tässä, niin ne jäi niin kuin kokonaan sen varjoon, että apua, nyt niin kuin saatana on meidän lastemme perässä. Ja sama, vähän samalla tavalla kuin ehkä niin kuin joku jengikeskustelu nyt tässä ajassa on vaan, niin kuin reagoidaan vaan siihen, että apua, nyt nuoret käyttäytyy tällä tavalla, eikä ollenkaan ole sitä semmoista syvempää keskustelua, niistä juurisyistä sit syvempää keskustelua, että hei, että voisiko tässä olla jotain niin kuin vaikka joku pahoinvointi, yhteiskunnan rakenteet pettäneet tai jotain, mikä tuottaa tällaista. Niin, että ihmisillä on vähän tapana yrittää etsiä sellaisia kulttuurisia selityksiä usein myöskin niin kuin politiikan aiheuttamiin ongelmiin. Että halutaan tavallaan todella yksinkertaisia vastauksia todella monimutkaisiin kysymyksiin. Ja sitten ne monimutkaiset ratkaisut ei ehkä tunnu niin kutsuvilta tai niihin ei haluta paneutua, että mitkä kaikki niin kuin sosioekonomiset syyt tässä painaa. Ei se ole niin seksikästä kuin saatana. Että kyllä se on niin kuin huomattavasti sille vetävämpi syy ihmisten pahoinvoinnille. Mutta mun mielestä on myös, se on tavallaan niin kuin todella epäreilua niitä aikalaisnuoria kohtaan. Et esimerkiksi vaikka, jos nuori viilteli, niin sitä saatettiin äkkiä katsoa niiden saatanapalvonnan lasien läpi. Ja todettiin, että nuori tässä uhraa vertaan saatanalle. Et siis siinähän jäi ihan hirvittävästi sellaista niin kuin nuoria kohtaamatta ja kuulematta. Ja myöskin niin kuin oli paljon mielenterveysongelmia, joihin ei osattu reagoida, koska vaan todettiin, että saatana, että se on saatana. Et niin kuin, mä tongin tosi paljon vaikka lehtien arkistoja. Mä löysin yhden lehtijutun siis 90-luvun lopulta Lahdesta, missä just toimittaja kohtaa 16-vuotiaan tytön, jolla on kädet täynnä aika tuoreita viiltohaavoja. Ja tämä tapahtui niin kuin silloisen Lahden kassisalin nuorisotilan black metal -keikalla. Ja se, mitä siinä lehdessä kirjoitetaan, on se, että saatananpalvontavuosista nuorelle on jäänyt halu nähdä ja imeä verta. Että ei sitä niin kuin ollenkaan katsota sen kautta. Kuulun klikkiotsikko. Joo. Et se on niin kuin tosi traagista ja mun mielestä tässä aiheessa hyvin paljon niin kuin tanssii semmoinen komedia ja tragedia koko aika. Että tämä on ihan absurdia, tämä on huvittavaa ja samalla oikeasti aika surullista. Siellä on paljon niin kuin nähtyä ja koettua väkivaltaa, hyväksikäytettyjä nuoria, joita on saatettu hyväksikäyttää vielä toinen kierros uudelleen, kun heitä on nostettu sellaisiksi niin kuin varoittaviksi esimerkkeiksi valtakunnan mediaan. Joo, mikä oli muuten sun tavallaan, kun tuota kirjaa luki, niin tuli semmoinen olo, että oletko kokenut epätoivoa kaikkien mahdollisten lähteiden edessä? Kun jotenkin ajattelee, että tässä on niin monia lonkeroita niin moniin eri suuntiin, ihan vaan Suomessakin, mutta myös niin kuin ulkomailla, niin tuohan on ihan tavallaan loputon lähteiden suo, mistä, että miten sä sait tuon pakan kasaan? No mulla oli se tosi hyvä kustannustoimittaja, Kaisu Tervonen. Et Kaisu niin kuin piti sitä pakkaa kasassa ja mä sain silleen seikkailla. Et mä olin niin, mulla kävi kirjailijalle lottovoitto, eli mä sain puolen vuoden apurahan Suomen tietokirjailijoilta, mikä
mahdollisti sen, että mä pystyin viettämään tosi paljon aikaa kansalliskirjastossa. Mä pystyin viettämään paljon aikaa juosten ympärissä niin satanistien kuin suojelupoliisin kuin pappien ja evankelistojen perässä pitkin poikin Etelä-Suomea. Ja se oli niin suuri seikkailu, mutta siis tässä esimerkiksi just tulee se hyvän kustannustoimittajan merkitys esille, että siitä suuresta seikkailusta hän pystyi pitämään myöskin kiinni, että okei, että tämä on turhaa, tämä on ihan hauskaa, mutta ei oteta tätä mukaan. Kerro tästä vaikka myöhemmin somessa ja niin kuin keskitytään olennaiseen. Joo, joo, näinhän se menee ja, se on se, ja sitä on välillä varmaan niin kuin siis eksyy siihen, tai musta tuntuu, että se on semmoinen kaninkolo. Joo. Miten sitten, miten sä sait kaikki nämä ihmiset, ketä tässä on? Miten sä, soitit sä vaan supoon, että hei, et voitteko jutella mulle tästä? Ja itse asiassa, niin. Ja sitten, miten sä sait kaikki nämä evankelistat ja satanistit ja entiset saatananpalvojat niin kun ylipäätään jotenkin puhumaan sinulle, koska tämähän nyt on, voi olla vähän semmoinen kiusallinen aihe jollekin. Ja mä tiedän esimerkiksi, että niin kun tämä Päivi Niemi, joka on aika keskeinen osa tätä historiaa, niin hän ihan vaan kommentoi sähköpostilla ja sitten tämä Keijo Ahorinta, niin hän ei, joka oli tämmöinen samaa duunia, evankeliumistuunia tehnyt valistaja. Hän on valistaja. Kiitos joo, Kurikku Rinnekin. Niin miten tavallaan sä sait heidät puhumaan tästä asiasta, koska kai he nyt tiesi, että sä, minkälaista, että sinä pukeudut nahkamekkoon ihmisenä. Niin olisi sen pitänyt olla joku varoittava esimerkki. Niin kuin, joo. No, mä halusin kyllä ihan, ja haluan edelleen ihan niin kuin vilpittömästi ymmärtää, että mistä tässä ilmiössä oli kysymys. Ja mä kysyin mun toimittajaystävältä Ani Kellomäeltä, että miten mä saan ihmistä antaa haastatteluita. Ja Ani oli silleen, että suuri salaisuus on se, että Suomessa arvostetaan tietokirjailijanimikettä tosi paljon. Että jos sä oot silleen, että moi, mä oon tietokirja ja mä haluaisin haastatella sua ja kuulla sun, mitä sä ajattelet tästä, niin yllättävän usein suomalaiset sanoo, että totta kai. Ja joo, että mä taisin joka ikisen, yhtä lukuottamatta, tai no okei, muutamaa lukuottamatta, niin haastattelut käytiin pullakahvi ääressä. Ja ihmiset suostuivat, ja mä oon siitä ihan tosi kiitollinen. Siis tässä kirjassahan on todella upeita hahmoja. Tässä niin kuin tämän ilmiön ympärillä liikkuu todella erikoispersoonia. Ja niin kuin, ottamatta tavallaan, mun mielestä se ei olisi kauhean relevanttia, siis, että olinko mä näiden ihmisten kanssa samaa mieltä vai en, niin mä kuitenkin toivoin, että mä pystyin dokumentoimaan sen heidän näkemyksen, heidän totuuden. Koska totuus on ihan valtavan subjektiivinen juttu. Ei, niin kuin, se on niin, se riippuu joka ihmisestä ja ajasta, että mikä on oikeasti totta. Ja myöskin tässä pelataan hyvin paljon muistojen varassa. Ja muistoihinhan ei ole mitään luottamista. Kaikki muistaa saman tapahtuman niin kuin 30 vuoden jälkeen aivan eri lailla. Jokaisella on siitä oma versio. Joten mä myöskin halusin tavallaan tehdä siitä, tai olla mahdollisimman varma siitä, että mä oon kuullut jokaista ihmistä oikein. Joten heillä on myöskin siis oikeus aina lukea se teksti. Joo. Ja kommentoida sitä. Ja mulla ei ole myöskään tarkoituksena ollut missään vaiheessa silleen niin kuin pilkata ketään näitä hahmoja, vaan mun mielestä siinä on ollut paljon kohellusta, mille voi myöskin lämpimästi nauraa jälkikäteen. Ja tavallaan monissa tilanteissa, jos mä olisin ollut silloin 90-luvulla, niin mä olisin toiminut ja tehnyt samanlaisia analyysejä asioista kuin he todella helposti. Koska semmoinen niin kuin moraalipaniikki on sellainen ja me erehdytään niin kuin astuu moraalipaniikki ansaan uudelleen ja uudelleen ajasta toiseen. Että niin kuin, en tiedä, kysy jotain muuta, koska tämä mala nyt niin kuin horisee vaan pidemmällä. Joo, ei, mutta siis ymmärrän täysin itsekin. Siis mä oon itse siis syntynyt 82 ja mä oon ollut teini niin kuin 90-luvulla ja mulla on täällä itse toin pari vanhaa lukukappaletta. Täällä on Riku Rinteen, en halua häntä tikun nokkaa millään lailla nostaa, mutta hänen kirjansa oli tosi kovaa kamaa silloin muinoin. Ja nyt kun mä oon lukenut näitä tyylin 12-vuotiaana, nyt kun mä luin näitä, niin nämä on siis tosi järkyttäviä oikeasti, mitä juttuja täällä. Että ei ihmekään, että niin kuin vähän pelotti monta, niin kuin 10 vuotta sen jälkeenkin vielä. Ja sitten mä mietin sitä, että se on tosi hassua, että mä en saanut niin kuin mun, tavallaan silloin kun tuli Harry Potterit, niin mä en lukenut niitä ollenkaan, koska siellä oli niin kuin, se oli liian niin kuin pelottavaa. Mutta sitten kun mä katson näitä, niin mä oon ihan, mikä niitä ihmisiä vaivasi, että on voinut tätä niin kuin lukea lapsena. Joo, no maailma oli erilainen. Noita teoksiahan myöskin ainakin osaa jaettiin kouluissa.
Ja jos tavallaan se kouluvalistaja on käynyt, niin saattaa itse muistaa noista jotain. Et yksi, itse asiassa toi Riku Rinteen Pimeys väistyy -kirja noista on sellainen, mitä mä pidin mukana aina, kun mä menin haastattelemaan ihmisiä, koska toi on semmoinen niin kuin avain ihmisten muistoihin tältä ajalta. Tätä jaettiin paljon kouluissa ja hyvin monelle on jäänyt täältä nimenomaan tuon entisen saatananpalvojan Päivi Niemen todistuksesta sellainen tarina nukesta, joka heräsi henkiin. Joo. Ja johon meni niin kuin demoni. Ja se on sellainen, mikä on jäänyt siis todella monelle mieleen. Varmaankin just sen takia, että se on ollut hieman traumatisoiva tarina. Et se on niin kuin pelottanut tosi paljon. Ja niin kuin hyvin paljon siihen pelotteluun se petasi se 90-luvun valistus. Myöskin valistuselokuva Saatana kutsuu minua, mikä ilmestyi 1994. Se on kirkon AV-toimituksen tuottama elokuva, niin se on myös todella pelottava. Et siinä niin kuin nuori tyttö 11-vuotiaana päätyy saatanan palvojaksi ja hetken päästä on jo niin kuin lesbosuhde ja sitten suonen sisäisiä käytetään näin paksulla neulalla. Et se on oikeasti aika kuumottava ja siinä on niin kuin yhdessä kaikkea kamalaa. Siinä, on niin kuin, siinä mennään ihmiskauppaan saakka, on raiskauksia, tavallaan että kaikki paha. Ja sitten sitä miettii, että kun monet noista tarinoista kuitenkin siinä saattoi olla jonkun nuoren kokemus taustalla, että kuinka se on jotenkin karnevalisoitu niin järjettömäksi. Koska myöskin toi Päivi Niemen todistus, niin kyllä sieltä paistaa läpi, että hänellä on ollut ihan helvetin vaikeaa, kun hän on ollut teini-ikäinen. Ottamatta kantaa siihen, oliko siinä saatana läsnä tai ei. Niin. Joo, ja yksi juttu, mikä näissä toistuu, näissä kirjoissa muun muassa, ja tässä sunkin kirjassa tulee usein otteeseen esille, siis tämä musiikin rooli. Niin miksi se on sun mielestä jotenkin niin, tiedätkö, olennainen tämä musiikki. Sehän on siis jo ihan silloin, kun rock'n'roll ja liikkuvat lanteet keksittiin 50-luvulla, milloin se oli Hessu, niin sehän on siitä asti ollut niin kuin se, mikä turmelee nuorison. Miksi? Joo, siis koko moraalipaniikki-termihän tuli tavallaan sen rock'n'roll-paniikin myötä. Varmaan sitten, no ei mulla nyt ehkä tähän ole mitään sellaista kiveen kirjattua analyysiä, mutta sanoisin, että seksi pelottaa aika paljon, ja niin kuin seksi ja musiikki, ja ne, nimenomaan ne lanteet, niin kuin pelottaa hyvin paljon ihmisiä. Ja niin, no siis tähän nimenomaisesti tähän 90-lukuun liittyy just vahvasti black metal, black metalin nousu. Ja silloin 90-luvun alussahan Norjassa roihusi paljon kirkkoja. Siellä oli kova black metal skene, siellä oli Mayhem ja Burzum ja Varg Vikernes juoksi kirkolta toiselle sytyttämässä niitä tuleen. Se tulkittiin nopeasti saatanallisena tai satanistisena, vaikkakin Vikernes kyllä itse kommentoi, että ei siinä ollut kyse satanismista. Mutta tavallaan, että kun heidän brändiin kuului semmoinen kaikki pahuus ja sen niin kuin silloisen kirkkovallan vastustaminen, kristiuskon vastustaminen, niin sehän niin kuin no riippuu vähän mistä kulmasta katsoa, mutta se on nimenomaan vähän semmoinen saatanallisen niin kuin ydin on se kristiuskon vastustaminen, niin se tulkittiin satanismiksi, mikä sitten taas Suomessa tulkittiin saatanan palvonnaksi. Ja kaikki black metalhan oli 90-luvulla ensisijaisesti satanismia ja saatanan palvontaa, että ei sitä ajateltu, että se on vaihtoehtokulttuuria. Ja myöskin sitten saattoi ehkä tulla vähän niitä, no Pohjois-Pohjanmaalla esimerkiksi se oli vähän laajempi se otanta siitä, että mikä musiikki on saatanallista. Että myöskin sinne sitten meni Kiss ja Iron Maiden. Olen käsittänyt näin. Joo, mutta niin kuin myöskin sieltä jo jostain 60-70-luvulta, niin myös tuli se esimerkiksi se kasettien ja levyjen väärin kuunteleminen ja sieltä saatanan kutsujen löytäminen. Ja Leo Meller oli myöskin saarnaaja, joka hyvin mielellään puhui rock'n'rollin saatanallisuudesta. Joo, ja YouTube on muuten ihana resurssi kaikille. Tätä kamaa, sakeaa kamaa löytyy sieltä kyllä, tai juuri näitä kasetteja myös, mitä on itsekin kuunnellut silloin Ysärillä, niin löytyy YouTubesta hyvin. Mutta onko, meillä alkaa kohta aika loppua, mutta mä haluaisin tietää vielä, että onko joku, mikä sut on eniten yllättänyt tämän kirjanteon tavallaan, mitä sä olet oppinut tämän ohessa, joko niin kuin sisällöllisesti tai ylipäätään? Mikä on ollut suurin... Onko jotain ilmestyksiä, jumalaisia tai saatanallisia ilmestyksiä? Jos sitten kaikki kirjan haastateltavat. Ne oli ihan mahtavaa jengiä, aivan mahtavaa. Oli myös älytöntä, että mä pääsin haastattelemaan suojelupoliisia, että Suomi on niinku paikka, missä voi yhdellä sähköpostilla päästä pullakaavittelemaan suojelupoliisin kanssa. Mielestäni se on jotenkin todella herttaista vähän niin kuin silleen, että ei olla missään suuressa maailmassa. Haluaisitko keskustella kanssani saatanasta? Niin, ja ehkä tavallaan, tämä on aihe, mistä mä en tiennyt oikeasti mitään ennen kuin mä lähdin tekemään tätä. Tämä dokumentoi sitä niin kuin mun omaa selvitystyötä. Mä en ole koskaan ollut kiinnostunut okkultismista,
satanismista, black metalista ainakaan, herranjestas. Niinku mä kyllä niinku tavallaan on pystynyt ymmärtämään sen estetiikan fiilistelyn, mutta mulla ei ikinä ollut sellaista niinku esoterian kutsua aina kuullut elämässäni. Niin jotenkin tämä koko maailma oli hyvin mielenkiintoinen. Ja en mä tiedä, tämä koko aihe. Myöskin tavallaan se, että Suomessakin on tällaisia salaseuroja ja omanlaista tällaista niinku aiheen vaalimista. Niin mun mielestä se on hauska tässä maassa, minkä me ajatellaan myöskin olevan hyvin semmoinen sekulaarinen. Niin. Joo, ja sehän on ehdottomasti tämmöinen uushengellisyys on monin tavoin tulos takaisin, ja sekin mun mielestä tekee tästä niin kuin hyvin ajankohtaisen kirjan. No mutta ihan viimeiseksi kysymykseksi, aiotko vielä, tässä kirjoitat oikeastaan suhteestasi mustaan raamattuun myös tässä, niin onko se jäänyt sillai kutkuttelemaan mielen pohjalle, aiotko joskus raottaa sen kantta, vai onko se nyt mennyttä elämää? Joo, mullahan kävi vähän mustan raamatunkaan niin, että mä olen siis paranoiaan niin kuin sitä itsekin. Et siitähän on, se on teos, mistä on paljon legendoja, että kun sitä lukee, saattaa joutua riivatuksi. Ja jotenkin mua sitten alkoi jännittää se, että kun mä ensimmäistä kertaa mustan raamatun lainasin kirjastosta, niin mä jännitti, että mitä jos mä nyt sitten oikeasti saan joku unihalvauksen tai en saa yöllä nukuttua, ja että mulla ei ole niin kuin varaa nyt tulla riivatuksi, kun pitäisi kirjoittaa tämä kirja, ja on ihan sikana kaikkea. Että nyt ei vaan ole varaa. Niin, mut mä oon ajatellut, että kyllä mä sen aion ehkä vielä uudelleen vilaista nyt sen kaiken valossa, mitä mä myöhemmin sain tietoa musta tästä raamatusta ja sen historiasta, vaikka 70-luvun hyvin ikoniseen uusnatsi Pekka Siitoimeen, niin mun mielestä se voisi olla hauska niin kuin siinäkin historiallisessa valossa nyt lukea. Joo, ja nyt kun kirja on tässä, niin voit hieman ehkä elää vaarallisesti myös. Joo, ja myös samaan aikaan turvallisesti, koska niin. Sellainen niin kuin informaatio on paras tapa taistella dis- ja misinformaatiota vastaan. Joo, niin. Toi on hei, loistava loppulause tälle haastattelulle. Kiitos hei tosi paljon. Ja tuossa Katri signeeraa kirjaa, jos mikäli haluatte hänen kanssaan siinä jutustella. Näin. Juoksemassa mihinkään karkuun. Yes. Kiitoksia. Kiitos tosi paljon.